hyvät katsojat. Olemme todistamassa ainutlaatuista kansanmusiikkiperinteen ja suomalaisen huippusinfonisen musiikin yhtymäkohtaa. Tämä on niin sanottu auditatiivinen akti. Tämä on perinteikäs ja yhtä aikaa kuitenkin nykyaikaisen musiikin kohtaamispaikka. Täällä paitsi sormet syleilevät puupilliä, täällä myöskin vanhan kansan henkinen perinne lyö kättä nykynuorison kanssa. Taustalla soittaa Kari Riippukiikku uusinta infernaalista toitotustaan. Se on uusi kansanmusiikkisarja nimeltään Inferno Finlandica. Siinä on selvästi kuultavissa, kuinka suomalaisuuden syke, kuin mahlainen koivu keväällä havisuttaa sen lehtiään. Se on kuin... Se on kuin keväinen kurkiaura muutollaan kohti etelää. Se on kuin kaskenraivaajan viimeinen vainain ponnistus. Kari Kriikku on ulkomailla herättänyt kummastusta ja suorastaan kasvavaa kauhua musiikkipiireissä. Nykyaikainen kaupunkilainen suomalainen syke kuuluu tuossa myöskin taustalla. Aivan selvästi nuoriso etsii päämääräänsä. Huudoin, kenties hälytysajoneuvon äänin, me saatamme kuulla siitä mitä tahansa. Kari Riippukiikku on siitä oivallinen kansanmusiikin tulkitsija, että hän tietää, että myöskin hiljaisuus soi. Kuunnelkaamme. Konsertti on täydellinen, ei puutu kuin yleisö.